Tää on hienoa. Okei, ei oo. Mä oon paras! Sonia, nyt kipeät yli laidan. Oi, ketä sulle. Miksi tuo itekin tätä takivaa? Mut variko ette kaadu? Niin, tiputus olisi... Pari metriä korkea. Ei paria. Ehkä... Mä arvelen, että ehkä 7 metriä. 6, 5, 4. Joskus me silti koitellaan. Jes, nyt on mun vuoro. Ja nyt seuraa... Sonia, pysähdy. Kato. Nyt mä hyppään ton. Tai en hyppää vaan kiipeen. Ei zoomausta. Seis! Okei, nyt riittää. Mene tonne! N-Y-T! Nyt! Hui! Hei, Sonia, mä oon täällä. Tää on helppoa. XD. Mä elän. Sä vielä kuolet jonakin päivänä. Mutta siihen voidaan kertoa, että ollaan crazy friends. Ollaan crazy friends. Me ollaan vittu crazy friends. Näin Nyt sitä mennään tehdään. yhdessä sinne. Joo. Mä menen ensin. Sä menet ensin, sit sä pidät kiinni, kun mä hyppään siitä. Everybody is fighting. Sonia hyppäs! Hei Sonia! Ota kiinni! Ota kiinni sä! Ota kiinni, sitä sä kuvat kun mä tuun. Joo. Asia selvä. Sonia. Tää on mun päällä. Sonia, älä kuvaa itteeni. Everybody is fighting. Ylös. Ylös! Ei kun alas! Housut alas. No mut kuvaat sä nyt te? Böö. Hyvä, kiitos, hei hei.